Olipa kerran Juissi. Juissi syntyi ja kasvoi maatilalla, kunnes hän löysi uuden... Venla, pysy aiheessa. Eli siis, moi, mä oon Venla. Oon 15-vuotias tyttö Somerolta. Mä harrastan yleisurheilua ja sain sen puolesta viime kesänäkin töitä, mutta nyt kun sitä ei järjestetty, niin päätin lähteä kokeilemaan jotain ihan uutta. Mähän on tunnettu somen suurkuluttaja. Multahan löytyy kaikki. Insta, Snapchat, Ask.fm, Periscope ja monia muita. Mä sopisin tähän työhön, koska mä oon reipas, sosiaalinen, omaperäinen ja oonhan mä Suomen ainoa timantti. Tää työ ois maailman mahtavinta ja antaisin sille kaikkeni. Mä oon valmis riskeen. Sitä paitsi oon koko ikäni rakastanut Juissia. Toivottavasti tää video veisi mut johonkin asti ja kiinnostuisitte mun omalaatuisesta itsestäni. Moikka!